Pääsee Juuso Riksman ensimmäisen kerran koskemaan kiekkoon Peltosen jalan kautta keskialueelle. Tullaan ja nyt lähtee IFK hyvänäköiseen hyökkäykseen. Peltonen ja Granlund! 1-0 IFK:lle, kun peliä on pelattu muutama sekunti. Ensimmäinen tilanne ja loistava maali. Aivan uskomaton alku tälle ottelulle. Kyllä siinä IFK:n ykköskenttä otti heti isännän otteet tässä matsissa ja aivan loistava maali. Siitä Granlund pamauttaa Peltosen nappipassista. Peltonen heittää poikkisyötön lätyn tossa ja tilannetta edesi hyvä karvaustus IFK:ssa ja Granlund lataa suoraan syötöstä ja kiekko ensimmäistä kertaa Lasakin taakse. Unelma alku IFK:lle ja aivan maailmanluokan maali. Vasta 3 viikon kuluttua kiekon Kerälä työntää sen eteenpäin Riksmanille saakka. Kousa kiekon perään. Välissä on kuitenkin Janne Lahti. Lahti uudelleen kiekon perään Hamiltonilta Kuhdalle. Kuhta ampuu ja se on 2-0! 2 laukausta, 2 maalia. Maalintekijänä Kimmo Kuhta, joka nousee keskinäisissä otteluissa näin legendaaristen Tumpa Turusen, Toni Ariman ja Harri Tuohimaan ohi 7. sijalle. Ja nyt saa kyllä Lasakkikin ottaa pikkusen tätä maalia omaan piikkissä, mutta olipa hieno avaus Hamiltonilla Kuhdalle, joka tulee päämäärä tietoisesti sinisen jälkeen ja hänellä Kuhdalla on huippuranne kuti. Se lähtee nopeasti, tarkasti ja kovaa. Hyvä kuti. Pulkkinen rauhoittaa kiekko Kivistölle. Kivistö oman maalin sivustalta kiekko Kerälälle ja nyt tulee Pulkkinen. Pulkkisella on loistava laukaus ja todiste on tässä. Teemu Pulkkinen kaventaa viimeisellä minuutilla tässä ensimmäisessä erässä tilanteeksi 1-2. Ei olisi voinut parempaan kohtaan tulla nyt Jokerien kavennusmaali. Nyt tästä tulee ihan uusi peli. IFK:n domina on kyllä monipuolinen pelaaja, mutta tämä laukaus on ilmiömäinen. Ja mikä sen hienompaa, että tässä ottelussa nämä nuoret tulevaisuuden supertähdet Mikael Granlund ja Teemu Pulkkinen ovat onnistuneet heti ensimmäisessä erässä molemmat. Pitää Peltosen kuitenkin kiinni. Maalin takana Peltonen taistelee irtokiekosta. Ivesin kautta avataan keskeltä. Nokelainen on laidalla vapaana. Ari Vallin ajaa häneen kiinni. Ja näin tulee IFK jälleen Peltonen. Peltosen hienot harrautukset ja 3-1. Ville Peltosenilla toinen tehopiste. Peltonen on huikeassa vireessä. Kyllä oli taas hieno yksilösuoritus. Hän sai laidan kautta. 3-1 maalintekijä Ville Peltonen, syöttäjä Juha-Pekka Haata ja Peltosella nyt näissä keskinäisissä otteluissa. 6,5 minuuttia tätä erää pelaamatta. Eronen, Hentunen, nyt on laidassa yllättävän paljon tilaa ja Hentunen tekee 100. liigamaalinsa. 17 ottelun kuiva. Ei osu edes tuohon Kurvisen mailaan ja helppo kosti Riksmanin jalkojen välistä yhtä kaikki. Nyt on Jokerit taas pelissä mukana ja Jukka Hentunen onnellinen mies ja kun tämä laukaus puoli metriä ohi maalin. Forrest, Lahti jälleen taaksepäin Pulkkiselle. Pulkkinen teki sen tärkeän kavennusmaalin. Pulkkinen tekee nyt tasoitusmaalin. Loistava laukaus. Aivan yläpelti. Tuossa jo meinasi ihmetellä, että miksei Pulkkinen pistä kiekkoa liikkeelle, mutta mitä sitä laittaa kiekkoa liikkeelle, kun ottaa itse vastuun ja hirveä pommi. Lahti maalin syöttäjänä, Pulkkinen maalin tekijänä ja maali on Teemu Pulkkisen tämän kauden 15. 41. tehopiste, eli hän on tehnyt 1 pinnan enemmän kuin Granlund viime kaudella tulokaspörssin voittajana. 3-3, 2 peräkkäistä ylivoimamaalia ja Jokerit on tullut tasoihin. Meneepä mielenkiintoiseksi. Ja voisi sanoa kuin puolustajaksi Mikko Kurvinen. Kousa Kurviselle, Kurvinen keskelle, Peltosen mailasta Haatajalle, Peltonen ja sinne menee! IFK lähtee jälleen karkumatkalle. Granlund, Pulkkinen 2-2 tilanteessa. Jokereista vaan tämä Antti Kerälä johtava kolmikko Janne Lahde ja Teemu Pulkkisen kanssa taistelee vastaan. Peltonen, Haataja maalisyötteenä, maalintekijänä Mikael Granlund toistamiseen. Tällä kertaa Villellä kävi kyllä vähän tuurikin.
kiekko pikkusen muutti suuntaakin tuossa matkalla ja kun tuleekin sitten Granlundin lapa ja hänellä on helppo työ pistää tuossa sitten. Hän lähettää sen jälleen sinne vastustajan päätyyn. Teemu Eronen hakee kiekon. 6 sekuntia tätä talviklassikkoa jäljellä. IFK voitossa kiinni. Ja näin päättyy tämä kaikkien aikojen ensimmäinen talviklassikko Helsingin Olympiastadionilla. Vierailija IFK tulee ja ottaa tämän ottelun nimiinsä. 4-3 IFK voittolukemat ja stadionin valot himmenevät ennen lopullista rysäystä. Kyllä, ja IFK ottaa aivan ensin heräsi ja hekin sai joitain yksittäisiä painostuksia tonne IFK-alueelle, mutta kokonaisuutta kun katsotaan, niin kyllä IFK oli tänään selkeästi vahvempi. Ja silti tämä oli 2 uuden sukupolven superpelaajan ilta. Sekä Pulkkinen että Granlund 2 maalia, mutta ottelun tärkein pelaaja silti Ville Peltonen. Kyllä Ville Peltonen. Kuinka monta virhettä mies teki? Pelasi varmaan 25 minuuttia. Hän jakeli lukemattomia maalipaikkoja. Hän oli kyllä silti kentän paras pelaaja, mutta kyllä Granlund ja Pulkkinen, niin ei ole miehillä paljon hermoa. Nuoret kaverit, molemmille 2 reppua tämmöisessä ottelussa 36 000 katsoja edessä, että aivan huikea suoritus. Ja tämä elämyskarnevaali Olympiastadionilla, se vaan jatkuu ja puhe siirtyy tästä näiden rakettien myötä studioon. Selostamosta kiitoksia ja hyvää iltaa. No niin, jatketaan täältä studiosta puheita Kais Huikkasen ja Jukka Jalosen kanssa. Jos ihan henkilökohtaisesti sinulle, minkälainen elämys, minkälainen muistijälki tästä jääkiekkoillasta jäi sinulle? No aivan varmasti, ja että muistaa loppuelämän, niin kuin varmasti uskon, että muistaa ainakin kaikki pelaajat ja miksei myös kaikki katsojatkin. Että todella hieno tapahtuma, ja niin kuin Jukka sanoi, niin myös mun mielestä se oli erittäin positiivinen, että jääkiekko oli myös hyvää. Vaikka sitä mietittiin niin kuin etukäteen, että tullaan ulkojäälle ja tämmöisiä olosuhteisiin, vaikuttaako se mitenkään, niin, mutta mun mielestä jääkiekko-otteluna erittäin hyvä.